päätetty kauhean kohtelosta. Thank you.
Se toi vaan toi aluemerkintä. Niin, mutta toi tuli tota... Tää on läheinen. Joo. Täältä poikettiin tie... Poikettiin tieltä niinku mettää. No, tää sehän jatkuu, kun tää on varmasti tie. Niin, niin. Se voi olla, että tosta sitten vaan tän lammen ylittää ja sit tosa ylhäällä tie. Mä luulen tonne ylös.